Iltaa, totuuden etsijät. Tervetuloa taas seuraamaan totuutta verhon takaa. Tällä kanavalla kuulet asioita, joita valtamedia koittaa meiltä piilottaa. Tänään meillä on vuorossa tarina yhdestä vaarallisimmista tuntemistamme taikaesineistä. Kyseessä on Mammonin toivomuspeili. Niin, tosiaan. Tämä esine onkin vähän bisarrimpi tapaus. Siitä on todella vähän kirjoitettua tietoa. Sen alkuperästä ei ole varmuutta, mutta sen huhutaan olevan peräisin muinaisesta Babyloniasta. Ja iältään se on todennäköisesti jopa 3000 vuotta vanha. Laitan tähän näin sen kuvan näkyviin nyt. Löytämissäni arameankielisissä teksteissä sen sanotaan olevan ahneuden demoni Mammonin asuttama. Sana mammon tarkoittaa arameaksi omaisuutta. Sanaa mammona käytämme myös suomen kielessä kuvaamaan omaisuutta ja rikkauksia. Eikö niin? Pyhä Nikolaus sentään. Mihinkäs minä oikein jäinkään? Niin, jos olet saanut tämän peilin käsiisi, ei syytä huoleen. Se on täysin vaaraton. Kunhan et toivo siltä mitään. Jos kuitenkin juuri sinä olet typeryyttäsi mennyt toivomaan peililtä jotain, demoni on jo ehtinyt kiinnittyä sinuun. Tunnettuja irtipääsykeinoja ei ole. Yksi asia on kuitenkin tehtävissä. Voit rukoilla sielusi puolesta.